Näin on saatu haastattelupisteelle HFF Mummelins joukkueen Jasmin Lindqvist. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Milläs mielin meillä on lähdössä tänne Jyväskylään ja Fläki SM-lopputurnaukseen? No tosi hyvillä mielin, että ollaan odotettu tosi paljon ja nyt me laitettiin tämmönen oma yhdistysseura pystyyn ja ollaan päästy niinku harjoittelemaan säännöllisesti, että se on niinku vähän uutta meidän edellisiin valmistautumisiin nähden. Teillä on aika kova haaste tuossa heti ensimmäisessä ottelussa, fifth quarterin ennakkoon kun lueskelin, niin teidän vastustaja Turku Trojans Doris on taitaa olla oikea nimi tälle joukkueelle, niin minkälaisia mietteitä tulevasta vastustajasta? Oli povattu vähän niin kuin ennakkosuosikin asetelmaa sinne turkulaisille. Joo, meillä on sillä tavalla mittelöt, että heillä on niin kuin edellinen voitto meistä, että, tai itse asiassa, mitenhän se nyt meni, mutta siis heillä on varmaan pikkusen enemmän voittoja meistä, että me ollaan sitten ehkä enemmänkin voitettu ne ratkaisevat, eli ne mitä on SM:ssä pelattu, että heillä on tosi urheilullinen joukkue, maajoukkueessa tosi paljon pelaajia, että me ollaan ehkä varmaan niin kuin fyysisesti sillä takana, mutta että tänä vuonna tosiaan ollaan päästy paremmin harjoittelemaan ja mielenkiintoinen ottelu tulossa. Kyllä. Onko jotain semmoisia niin kuin nostoja teidän joukkueesta? Sanoit, että hyvin harjoitellut, mutta onko yksittäisiä pelaajia, ketä voisi nostaa teidän porukasta, ketä kannattaa ehdottomasti seurata tämän päivän kamppailuissa? No pelirakentaja Essi Söderholm ehdottomasti hän on kokenut ja hän pelasi siis todella hyvät SM:t viime vuonna. Hän on loukkaantuminen nyt takana ja kuntoutunut siitä hyvin. Sitten me on saatu entinen maajoukko jenkkifutispelaaja Janina Virtanen saatu niin kuin tavallaan nyt Fläkin pariin. Tehnyt muutama lapsen ja hän on kyllä niin kuin ruumirakenteeltaan tosi sopiva pitkä pelaaja meillä hyökkäyksessä. Ja sitten meillä on tosi paljon kokemusta puolustuksessa, että numero 44 Annette Beckman on pelannut varmaan 30 vuotta. Ja sitten meillä on kaksi nuorta, niitä ehkä kannattaisi katsoa. Siellä on 21 ja 2 numerolla, jotka on eilen ollut hakemassa nuorisomaajoukkueeseen, että he on meillä. Että tosi niin kuin ikäjakauma on suuri. Mahtava kuulla. Otetaan loppuun vielä. Sain tuossa korvanappiini tiedon ennen tätä haastattelua, että sultakin aika pitkä historia Flagista löytyy. Miten semmoinen niin kuin nopea tiivistys tästä Flagin kehittymistä? Nyt pelataan Jyväskylässä SM-lopputurnausta, niin onko tämä isoin turnaus toistaiseksi, missä oot pelannut, tai minkälaisia mietteitä tästä Flagin kehittymisestä ja kohta olympiastatuksesta? No ei tämä isoin ole. Mä oon ollut 2 kertaa MM-kisoissa ja vissiin 3 kertaa EM-kisoissa. Et ensimmäistä oli vuonna 2002 Ranskassa MM-kisat. Että kyllä mä enemmän ehkä on nyt semmoisella nautiskelupuolella ja itse asiassa tänäänkin pelin kutsujen roolissa oikeastaan kuin hyökkäyksen koordinaattorina ja vaan jos tulee loukkaantumisia mä meitä kentälle, että mä oikeastaan nautin tosi paljon siitä hyökkäyksen kehittämisestä ja siitä, että toki tykkään pelata myös, mutta antaa nyt vireempien pelata ja mä voin olla sitten aivoineni mukana siellä. Mahtavaa, ei muuta kuin tsemppiä hyökkäyksen kehittelyyn ja eten kaikkea tuohon ensimmäisen pelin. Yes, kiitos.